tulkaas tänne vaan reippaasti. No, hei hei. Mikä se sinun nimi on? Ella. Atetaan kuusi. Ella. Ella, noin, hei, ja täällä on Alma. Alma, hei, ja sitten täällä, ai, sä nyt hieno. Vailiin, hei, ja Jari, poika, no tulkaa siis tuonne mun viereen, no niin. Noin, ja mistäs kaukaa te olette tulleet? Filippiineiltä. Filippiiniltä saakka. Voi, teillä on ollut pitkä matka tänne. Pitkä matka. Joo, kyllä, mutta kiva, että pääsitte minun luokse. Missä on radio? Joulupukki. No, se ei ole vielä joulu. Ei vielä. Ei, 69 päivää vielä pitää odottaa. Niin. Ja pitää muistaa olla kiltti. Okei. Joo, hyvä. Mutta tulkaa tänne lähemmäs vähän näin ikään, no niin. Noin. Katsotaan tänne ja nyt saa vähän kaukaa. Kyllä. Kiitos. Oi, tämähän meni hienosti, no niin. Tähän ei kuusumeja. No niin, Tämä. joo. Mutta ymmärrät hyvin kuitenkin. Ei oo. Yeah. You understand everything I say, yeah? Yeah, of course, yeah. So how long are you now here in Finland? 1 week. 1 week. 7 days old. Oh, very nice. All right, and you like it here? Yes. Quite different than back home. Because this one's cold. No, this is not cold. It's cold. No. Our cold start at -40. Oh my god. Yeah, then it is cold. Yeah. Before that it is only very refreshing. Vielä yksi. Yeah. Very nice. Yeah. No niin. Mutta teille mä toivotan kaikille oikein mukavaa aikaa täällä ja oikein kivaa syksyä. Ja mehän nähdään sitten 69 päivän päästä, eikö niin? Joo. Sitten on niitä lahjoja mukana. Joo. Muistatte olla kilttejä. Hyvä sitten. Hyvä sitten, kiva. Kiitos. And I'll see you back in Philippines after 69 days. No. Yeah, so remember to be a good girl. Okay. All right, thank you. No. Kiitos. Bye. Hei.